kaikille. Katsotaan vähän tilannepäivitystä Pontiackiin, mitä ollaan saatu turattua tässä muutaman viikon aikana. Elikkä siellä olisi nyt peltiä saatu vähän se jo paikalleen ja aamulla tässä sovittelin loksuja. Ja nekin istuu sitten kyllä ihan nätisti sinne, kun saadaan vaan ne hollilleen paremmin. Kaaret on oikeastaan melkein hitsattu. Muutama sauma siitä Joonakset jäi vielä vetämäti, mutta kyllä se siitä päivä päivältä etenee.